Jee, joo, jotain haastattelua. Sä voit kysyä sen kysymyksiä. Jotain. Se mieltä olet tästä lehdestä. Anna lehti. Anime-lehti. Mitä mieltä tässä nyt pitäisi olla? Mä oon se itse ostanut. Ehkä omilla rahoilla ainakin jopa. 3,95. Ja siinä on juttua. No katsotaan mitä minua olisi kiinnostanut. No. Anime on hyvä lehti. Sitä voisi tilata. Mikä potuttaa sinua tällä hetkellä? Ai mikä potuttaa mua tällä hetkellä? Toi mua potuttaa. Meillä ei toimi netti. Se on tätä elämää Soneran kanssa. Mikään ei toimi koskaan. Keskellä metsää. Niin keskellä metsää. 10 kilometriä vikatiellä. Jee. No, joo. Tänään on mun syntymäpäivä. Jee. Arigatou gozaimasu. Joo, mä täytän 17 vuotta. Jee! Tämä vasta luku. Niin. Mulla on tässä pari päivää tullut sellainen, mä haluan Japaniin, mä on pakko päästä Japaniin, mä en siis koskaan ennen käynyt Japanissa. Ja niin, sitten mä olen vaan ihan fiiliksissä katsonut kaikkien lentojen hintoja ja asuntoa sieltä siis ihan kuukauden, ajattelin vaan olla siellä, en muuttaa sinne ihan. Ja no, mä tulin siihen tulokseen, että se on loppujen lopuksi aika halpaa. Ja mä juttelin sen mun kaverin kanssa. Ja se olisi kans innokas lähtemään Japaniin. Ja me tultiin siihen lopputulokseen, että ensi vuonna me mennään Japaniin. Ja itse asiassa reitti menee niin, että me mennään luultavasti laivalla Ruotsiin. Ja sieltä me lennetään Japanin, koska Ruotsissa on lennot paljon halvempia. Jee. Kiva seikkailu. Jee. Japaniin. Ja nyt mun pitäisi sitten hakea kesätöitä, että mä saan rahaa sinne Japaniin. Mä olen 18, kun mä lähden sinne luultavastikin. Ja siinä vaiheessa täytyy niin jo itse vähän tienata rahaa. Ei voi mennä itselle tienaa rahaa. Tosin mä teen sen nyt sitten, kun se herää aamulla, niin mä otan ne rahat nyt jo valmiiksi nyt tilille. Ja mun ei tarvitse pyytää niitä. Ja sit voi käyttää niin nyt. Mun täytyy olla käyttämättä niitä. Mä oon sitä, että mä laittaa säästötilin. Niin mä en ota niitä tihalle. Niin, mä otan niistä rahat nyt. Niin, koska 18-vuotiaana on ihan turha pyytää. Ja no niin, mutta silti mä ajattelin, että jos mä itse maksaisin lennot ja asumisen, niin jos mä saisin sitten jotain ruokaa ja tämmöistä rahaa porukoilta. Niin töihin. Ja mä kirjoitin tuossa just itselläni työhakemuksen paikkaan, mä en oikeastaan tiedä mihin mä oon hakea, mutta se oli hyvä palkka, niin se täytyy hakea. Se oli jotain tonnin luokkaa. Ja joo, no mä en ehtinyt lähettää sitä, kun toi pirun netti katkesi. Jee! Joo, Japaniin. Ehkä. Pitää opiskella japania. Mä oon opiskellut semmoset 2 vuotta japanin kielen alkeita Takako Karppisen kirjoittamasta kirjasta. Ja mä oon noin sivulla 70. Onko vähän hidasta? Ei yhtään. Ja mitäs sitten? Japani. Niin, tänään tosiaankin on syntymäpäiväni. Eilen. Eli me eletään vielä tässä eilisessä. Mulla oli kavereita kylässä. Armi ja Matski kävi täällä. Mä tulin. Ja Mykkä tuli sitten myöhemmin katsomaan Euroviisuja, josta me katsottiin tasan sen verran, että mikä maa voitti. Ja mä en tykännyt sitä biisistä oikein. Se oli surkea. Joten me ei katsottu sitäkään kunnolla. Me ollaan tässä katsottu anime-musiikkivideoita ja näitä duppeja ja tällaista. Valtu nettiä. Animeen. Mesetetty. Tällaista synttärit. Ja syöty ihan pirusti. Sitäkin tulee kuva, miltä tää pöytä näyttää. Se on mun kynnet muuta. Joo. Kysy lisää. Mitä mieltä olet Clannadista? Clannadista. Mä luen tällä hetkellä siitä kaukavaa aikaa. Clannad on varmasti tosi hyvä anime, mutta kun... Voittaako Higurashi?
En usko. Se on vähän siitä huono anime, että mä en oikein ole saanut aikaiseksi katsoa sitä. Mä oon kattonut ehkä 2 jaksoa tai jotain sinne päin. Vähän siis loppukysymykset. Mitäs muuta täällä on? Miten mieltä olet Jurista? Niin, täällä oli jotain siitäkään. Miten mieltä olet Jurista? Juri on surkea ja perseestä. En pidä. En pidä pornosta. Porno, no. No. Yeah. Katso ketä jää. Nej. Njet. No. En osaa en sitä. Yeah. Mua ei väsytä. Ja nyt mä toivon vaan, että toi netti alkaisi toimia, että mä voisin hakea kesätöitä. Ja sit mä saisin rahaa. Kukaan ei anna mulle kesätöitä, mä haluan kunnolla rahaa. Yeah. Nyt kyllä huomataan, että ei ole mitään elämää, ellei netti toimi. Tää on aika perseestä. En suosittele sun. Ei ollut kohta 3 viikkoa ilman nettiä, että se on kyllä aika perseestä. Se on aika perseestä. Kiitos. Hei.